marssitaan siellä tiellä ja me huudetaan ja niiden huutajien kurkut on aivan niin kuin loppu. Mä oon Jiko Kyleen, 25-vuotias oululainen. Oon Pohjois-Pohjanmaan vasemmistonuorten puheenjohtaja ja Vasemmistonuorten liittohallituksen jäsen. Mä myös kirjoitan kolumnia tällaisessa Punamusta Liekki-lehdessä ja oon mukana muun muassa Elokapinassa ja muutamassa muussa järjestössä. Ja sitten myös tällaisessa oululaisessa TAIVO-toimintaryhmä Autonomia, ihmisarvovapausryhmässä. Mä itse päädyin ehkä aktivismiin mukaan. Oikeastaan mä etin vaan niin kuin yhteisöä ja paikkoja ja tiloja, missä olla ihmisten kanssa vapaasti ja ilmaiseksi, mutta sitten myös, että mä halusin oppia ja tietää enemmän. Itse asiassa nämä Black Lives Matter-protestit, mitkä oli muutamia vuosia sitten, ja sitä kautta mä alkoin niin kun jotenkin, mulle tuli semmoinen jano niin kun tietää ja ymmärtää asioita, esimerkiksi just rakenteellista rasismia, mutta sen kautta kaikkea muuta rakenteellista sortoa. Ja sitten mä päädyin niin hakeutuu sellaisten ihmisten joukkoon, jonka kanssa mä voin niin keskustella ja kysellä ja ihmetellä. Musta tuntuu, että monilla on jopa semmoista ahdistusta, että apua, tuolla maailmassa tapahtuu niin paljon hirveitä asioita ja mä oon vaan täällä Suomessa. Mutta jotenkin se, että mitä sä teet siinä sun omassa yhteisössä, niin sekin on merkityksellistä. Mun mielestä aktivismi on aina politiikkaa, mutta politiikka ei aina ole aktivismia. Et toki itse kun on poliittisessa nuorisojärjestössä, niin monet aktivismin muodot mä koen, että tulee sitä kautta. Mutta mun mielestä aktivismissa, miten sit yhteiskunnallisesti ja yhteisössä vaikuttaa, niin se myös se näyttää sitä, että me voidaan tehdä jotakin. Toivon luominen ja yhteiskunnallisesti se myös näyttää, että on ihmisiä, jotka haluaa muuttaa maailmaa ja se niiden rakenteiden haastaminen, niin mun mielestä se on se tärkein asia, että näytetään, että meillä on tämä voima ja me ei anneta asioiden pysyä sellaisina kuin ne on. Päällimmäisenä yksi muisto aktivismista, mikä mulla tulee, on yksi Palestiina-mielenosoituksesta, mikä oli Helsingissä joitakin kuukausia sitten. Se oli jotenkin sellainen aihe, että kun siinä puhutaan elämästä ja kuolemasta, marssitaan siellä tiellä ja me huudetaan ja niiden huutajien kurkut on aivan niin kuin loppu. Ja sitten me ollaan siellä kuitenkin yhdessä. Se on sellaista hirveätä tuskaa ja surua, mitä sä tunnet, mutta kuitenkin se yhteisöllisyys ja se, että me nyt ollaan tälle, me tehdään jotain, niin se oli semmoinen toisaalta tosi outo ja kummallinen kokemus, mutta sellainen tosi voimallinen. Mä toivon, että nuoret ei mietti sitä, että onko ne tarpeeksi hyviä tai osaavia tai tietäviä, vaan oikeasti lähtisi rohkeasti tekemään sitä, mikä niitä vähänkään kiinnostaa aktivismin parissa. Jos sä koet sun elämässä tai yhteiskunnassa jotakin epäoikeudenmukaisuutta, niin se, että sä lähdet tekemään jotain, joka sun mielestä voisi vaikuttaa siihen, niin se on paljon parempi kuin se, että sä et tee mitään.